Moikka ja hei, tervetuloa seuraamaan liveä. Tuntuu, että siitä on tosi pitkä aika, kun mä oon viimeksi painanut tota näppäintä, että live päälle, niin vähän jännittääkin. Odotetaan hei paikan päälle Jenni Kiviniemeä, joka varmaan sieltä kohta liittyykin mukaan. Ja tänään siis meidän aihe on narsistisesta ja läheisriippuvasta suhteesta toipuminen. Sen verta myös alustan, että me ollaan Jennin kanssa pidetty viime huhtikuussa live, joka löytyy tuolta videoista tallenteena, jossa me sitten puhutaan tästä narsismi-ilmiöstä ja läheisriippuvuudesta enempi, eli avataan sitä, että mitä nämä jutut oikein tarkoittaa ja miten ne näyttäytyy suhteissa. Jes, nyt mä pääsen tuolta Jennin. Ja tänään sitten taas keskitytään enempi siihen toipumisnäkökulmaan. Moro! Moro! Hei. Moi, ihana nähdä. Hei, mä just tässä kerroin jo vähän, että keskitytään tänään toipumisnäkökulmaan, mutta tervetuloa hei Jenni. Kiitos, ihana nähdä sinua taas, tai taas ja taas. Harvoin ollaan nähty vaikka, eikä olla lähty livenä vielä kertaakaan, ollaan sitä naurattu yhdessä. Et näin, me ollaan vain juteltu etänä koronatyyppisesti, korona-aikaan tyypillisesti. Kyllä me vielä nähdään. Kyllä me vielä nähdään. Se on jo kalenterissa, niin me ollaan jo pitkällä sen niin suhteen. Joo, mitä kuuluu? No, kiitos, hyvä. Just sanoinkin, että en ole pitkään aikaa tota live-näppäintä painanut, niin vähän jännitti pitkästä aikaa, mutta ihana oli tietää, että sä tuut tähän mun kanssa. Ja tietää, kun on semmoinen aihe, joka on itselle niin tärkeä ja lähellä sydäntä, että odotan kyllä, että päästään näistä teemoista puhumaan. Mitä sulle? No minä just kiitos kysymästä lopettanut tai päättänyt työpäivän tässä vasta, että minä toivon, että minä osaan vielä puhua jotakin. Hyvä, kuulostaa tähän asti. Niin, niinpä, että yritetään järkeviä lauseita saada aikaiseksi. No just niin. Mä vinkkasin tuossa jo alkuun siitä meidän edellisestä livestä, jossa avattiin tätä läheisriippuvuus- ja narsismi-ilmiötä, ilmiöitä enempi, ja kerroinkin, että tänään meillä on sitä toipumisnäkökulmaa, ja siitähän voisi kanssa puhua niin kuin pitkäänkin, mutta jos olisi Jenni niin, että nyt saisit vaan yhden sellaisen tärkeän ja keskeisen asian nostaa esiin, että mikä on tärkeää narsistisesta suhteesta toipuessa, niin mitä sä toisit esiin? Tämä on kyllä vaikea kysymys, jos saisin nostaa vain yhden. Siinä kuitenkin auttaa niin moni asia, se on niin laaja kokonaisuus, moninainen kokonaisuus, yksilöllinen kokonaisuus. Ihminen on aina yksilö ja se ei ehkä hyödy sitä siitä, mistä mie hyödyn tai sie hyödy tai joku muu hyötyy, mutta kyllä mie ehkä tässä nyt nostaisin, jos yksi juttu täytyy nostaa esille sen etäisyyden ottamisen ja itsearviointikykyyn luottamisen. Sanoin vaan äkkiä tähän toisen sivun kylkeen. Mie en ole ihan varma, kumpi niistä on tärkeämpi, kumpi tulee ensin. Ehkä se tulee se etäisyys kuitenkin aina ensin. Pitää luottaa itsearviointikykyyn itseen, että pystyy ottamaan etäisyyttä, että uskaltaa ottaa etäisyyttä. Pitää ylittää se oma pelko, olla rohkea ja toimia sen vaikka on se pelko. Mutta sitten kun on sitä etäisyyttä, niin on se sitten semmoista lyhytaikaista tai pitkäaikaista etäisyyttä, niin kyllähän se niinku hirveästi auttaa näkemään kirkkaammin sitä todellisuutta, missä on tai missä on ollut. Ja se varmaan lisää sitä omaa erottelukykyäkin, mutta tämä on varmaan vähän niin kuin liitoksissa niin kuin moni teema toipumisessa on, että mitä enempi etäisyyttä, sen enempi se erottelukyky kirkastuu ja toisaalta vaatii jo tiettyä erottelukykyä, että uskaltaa ottaa sitä etäisyyttä, koska sehän on monesti tällaisessa suhteessa
olevalle niin kuin tosi tosi pelottavaa ja varmasti sitä kohtaat paljon työssäkin, että ihminen varmasti epäilee itseään tosi pitkään ennen kuin sit viimein uskaltaa sitä etäisyyttä ottaa, mutta avaisitko sä vähän vielä sitä lisää, että monesti vaikka jos englanniksi näitä juttuja opiskelee ja kuuntelee, niin puhutaan tällaisesta no-kontaktista, eli pyritään olemaan mahdollisimman vähän tai ei ollenkaan, et ei missään tekemisissä, mutta ainahan se ei ole täysin mahdollista ja silloin sitten taas puhutaan tällaisesta modified no-kontaktista tai sitten siitä, että muuten pyrkii tulee suhteessa tähän narsistiseen henkilöön niin mahdollisimman jotenkin tylsäksi ja mahdollisimman vähän reaktioita antavaksi, niin tarkoititko sä näitä vai haluatko avata vielä sitä etäisyyden oton? Mitä se tarkoittaa? Joo, kyllä minä etäisyyden ottamisella tarkoitan ensisijaisesti sitä fyysistä etäisyyden ottamista. Et ihan oikeasti, jos on siellä suhteessa, niin lähtee vaikka joka päivä vähintään 1,5 tunnin kävelylle yksin, vaikka valkoistenkin valheiden niin kuin turvin. Et saa niin kuin kuulla rauhassa sitä omaa ajatusta, omaa ajattelua. Voi jäsennellä vähän niin turvallisemmassa ympäristössä ja rauhallisemmin sitä, että mitä nyt oikeasti tapahtuu. Mitä me on kokenut ja miksi ja kuka oikeasti teki ja mitä, jotta se itsearviointikykykin vahvistuisi. Että näkisi sen kaiken sumun ja manipuloinnin ja kaltoinkohtelun läpi. Nollakontakti ei aina valitettavasti ole mahdollista. Et ne ihmiset, jotka pystyy sen nollakontaktin ottamaan, on paremmassa asemassa. Et silloin se etäisyyden ottaminen, irtaantuminen on helpompaa. Mut silloin, jos on yhteisiä lapsia tai on vaikka niin läheinen sukulaisuussuhde on vaikka kyse vanhemman, omasta vanhemmasta tai jostain muusta lähisukulaisesta, niin silloin se etäisyyden nollakontaktin asettaminen voi olla joillekin niin kuin henkisesti raskaampaa kuin se, että sit sitä yhteyttä vähän niin pidettäisiin. Tämäkin on aina yksilökohtainen, mutta se fyysinen etäisyys on minusta kauhean niin kuin oleellista ja tärkeää, että pitäisi teillä vähän niin kuin ikään kuin pääotsikkona sen, että mitä kauempana me fyysisesti pysyn tästä vahinkoa tekevästä ehkä väkivaltaisestakin niin kuin henkilöstä ja mitä pidempään tämä fyysinen etäisyys kestää, niin sitä selkeämmin me pystyn niin kuin itse käynnistämään sitä omaa toipumisprosessia. Ja myös tähän etäisyyteen kuuluu sitten tietenkin se yhteydenpito kaikin erilaisin välinein. On some, on sähköposti, on viestit, on puhelin ja nämä voi kaikki olla sitten semmoista hyvin niin kuin ahdistavaa ja painostavaa. Voi olla hyvin niin kuin painostavaa yhteydenottoa, että satoja viestejä päivässä, että vaikka on se fyysinen etäisyys, niin ei pääse niin kuin henkisesti etäälle siitä ihmisestä. Ja silloin tuleekin sitten asettaa ne rajat, että voi vaikka kertoa toiselle hyvin jämäkästi, vain faktoja kertoen tai asioista puhuen, ei tunteita ilmaisten, että hei, että nyt me luen sun viestit kerran viikossa, lähetän ne tähän sähköpostiosoitteeseen, tai sitten jotkut joutuu ottaa uuden puhelinliittymän sähköpostiin, sulkeen omat sometilit tai estämään toisen sometileistä. Ja kuitenkin suosittelen monesti, että sitten rajataan ja kerrotaan sille toiselle, että nyt minä en aio vastata sulle kuin kerran viikossa, vaikka sitten jos on yhteisiä lapsia. Jos ei ole, niin silloin ei välttämättä sitten tavallaan ole mitään, niin kuin, no en tiedä voiko sanoa, että oikeaa syytä, mutta semmoista, no ymmärretään, joilla on lapsia, että mikä on oikeasti ja ei. Kyllä, ja moni kuvaa, että se on aika ristiriitaista ja tiedän sen toki itsekin, että kun vaikka tekee sen päätöksen siitä no-kontaktista tai ihan minimikontaktista, niin siinä pitää olla tosi tarkka itse niiden omien rajojen kanssa, koska siellä voi itsessä olla se osa vielä, joka on silleen, että voi kun se laittaisikin viestiä, miksei laitakaan, että se on niin kuin, se on kauhean ristiriitainen tila se irtaantumisen vaihe, koska pää on vielä aika sumea. Ja mä itse niin kuin saan siitä kiinni jotenkin sellaisen mielikuvan kautta, että musta on vähän niin kuin se traumaosa ja terveosa niin kuin kumpikin, ja ne vähän niin kuin käy kauppaa. Että se terveosa on jo hirmuisesti vahvistunut, mutta täältä huutelee tämä, että mitä jos kuitenkin, ja
ehkä mä oon vaan liian jyrkkä. Ja sitten kuitenkin ihmiset myös kuvaa, että jos he on rikkonut sen no-kontaktin, niin silloin yleensä aina ollut niin kun huonot seuraukset, joko omassa olossa tai jollain muulla tavalla. Eli mä sanoisin, että sen no-kontaktin tai sen etäisyyden tehon näkee vaan kokeilemalla. Ja se on vaativa tie. Siellä tulee niitä seireeniajatuksia, jotka ehkä koittaa nyt vähän niin kuin houkutella siihen, että no ei tämä nyt ole. Ehkä mä vähän ylireagoin. Kyllä. Noin 7 kertaa on se määrä. Puhutaan lähisuhdeväkivallasta, että ihminen palaa siihen suhteeseen tai yrittää erota ja lähtee ja päättää eroaan. Et se on noin semmoinen keskimääräinen määrä. Ja se on aika paljon ja monesti ehkä ajatellaan, että se heikentää. Tulee sitten semmoinen olo, että ei meidän taaskaan pystynyt ja myökästi onnistunut tässä. Mutta se itse asiassa on huomattu vain vahvistavan, että joka kerran ehkä vähän tulee semmoinen olo, että me ehkä saatankin tämän joku päivä osata ja pystyä. Ja sitten jos ajatellaan meidän ammattilaisten niin kuin osuutta tässä, jos ja kun autetaan tämmöisiä ihmisiä, niin on tosi tärkeää, että me ammattilaiset uskotaan siihen toipumiseen ja selviytymiseen ja irtaantumiseen, että kestääpä se sitten sen kuukauden tai 3 vuotta. Silloin on hirveän suuri merkitys, että joku uskoo ja luo semmoista niin kuin positiivista ja jämäkkääkin kuin turvaa ja kannustusta. Kyllä. Joo, ihmiset tosi helposti lähtee häpeä sitä ja senkin tiedän kyllä itsekin, että miksi mä en pysty irtaantumaan ja taas ja se niin kuin voisi lähteä vahvistaa sellaista avutonta sisäistä tarinaa, mikä ei kuitenkaan niin kuin ole totta. Että niin kuin sanoitkin, että me harjoitellaan ja vahvistutaan ja rohkaistutaan. Ja mä ajattelen, että se on aina vähän niin kuin ehkä jopa pieni ihme, että milloin ihminen tulee siihen kohtaan aidosti, että nyt oikeasti riittää. Mä en usko, että sitä pystyy niin kuin tekemään. Se on niin kuin prosessi, joka on vähän mysteerinenkin. Kyllä, niinpä. Et jotain tapahtuu, ehkä kypsyy hiljalleen, tulee päätöksiä. Ja sitten myöskin se, mitä mä oon huomannut monesti ihmisestä tapahtuu se, mitä he sanottaakin, että he kyllästyivät. He tuli niin kurkkua täyteen, että se rakkaus kuoli kaiken sen myötä. Palasin takaisin. Taas tämä jatkuu, no okei, okay, me ajattelin, kyllä se tästä, me taas lähes, me taas palaisin, se taas jatkuu. Ja ehkä sitten keskimäärin siellä 7. kerran kohdalla itse pystyy hyväksyä ja ymmärtämään sen, että oikeasti tämä on tätä. Tämä ei muutu tästä niin kuin mihinkään. Ja varsinkin silloin, jos on oikeasti niin kuin vahvoja narsistisia piirteitä tai patologista narsismia, niin sehän estää sen niin kuin ihmisen itsen. Itse reflektioi sen aidon oman itten ja oman toiminnan tarkastelun tai sitten niinku muutostarpeen. Sen näkemisen, että minussa olisi jotakin, mitä voisi ehkä muuttaa tai tämä ei ehkä ole toimiva tämä mun toimintatapa. Minä satutan läheisiä ja sitä myötä itseäkin. Mut sehän kuvastaa niinku empaattista myötätuntosta sen ihmisen niinku omaa maailmaa, jos minä uskon koko ajan tähän toiseen ja sen muuttumiseen. Mutta joskus on pakko niinku hyväksyä se aika raaka fakta, että kaikilla ei ole tarvetta eikä halua muutokseen. Ja silloin meidän niinku ammattilaistenkin apu ja tuki on, se ei oikein sitten niin hyvin toimikaan. Tulee tästä vielä mieleen se, että sehän on kauhean inhimillinen tarve koittaa tulla toiselle kuulluksi tai ehkä avata toiselle suhteessa, että mitä mä koin ja mitä tässä tapahtui. Ja se on mun mielestä tosi merkittävä juttu toipumisen tiellä luopua siitä toiveesta, että toinen ikinä ehkä ymmärtäisi tai kuulisi tai ottaisi vastuun. Että nimenomaan anna sen toisen olla sitä, mitä se on ja älä tietenkään luovu siitä, että et saisi muualla tulla kuulluksi. Se on niin kuin äärimmäisen tärkeää. Mutta se on aika sitkeässä monesti se, että jos mä nyt kerron sille. Ja tietysti siinä rakkauspommitusvaiheessa se toinenhan saattaa myös esittää
kuuntelevaa ja haluaa kuulla. Ja tämä kaikkihan sotkee meidän päätä, mistä päästään ehkä sit siihen, kun sä toit sen erottelukyvyn tai sen itsearviointitaidon. Joo. Niin mitä sä haluaisit siitä vielä sanoa? Miksi se on niin tärkeää? Niin. Monellakin tapaa nyt yritän jäsentää ajatuksia. Niin vielä tuohon edelliseen jotenkin tuli se vielä mieleen, että hän on ihanan, niin kuin, ihanan lempeä ja lämmintä pyrkiä niin kuin uskoon siihen toiseen ihmiseen ja toisen ihmisen muutoskykyyn koko ajan. Mutta se sitten se hetki, tai jos tämä on niin kuin musta oleellista, jos on kyse narsismista, oikeasti vahvoista ja patologisista narsistista piirteistä, että jos huomaa, että tämä oikeasti toistuu nyt vuosia, tämä sama kuvio. Tässä ei ole tapahtunut muutosta. Toinen ei ehkä opi niistä virheistä ollenkaan, tai välttämättä itsekään. Tämä kuvio jatkuu, niin on hyvä asettaa itselle joku aikaraja. Tai kertaraja. Montako kertaa minä vielä suostun siihen, että minä niin kuin palaan tähän suhteeseen ja annan itse tähän mahdollisuuden, vai missä niin kuin menee oikeasti mulla tämä raja. Et sen jo pohtiminen voi auttaa ja asettaa itselle niitä rajoja. Ja sitten me unohdin sen, mitä sä kysyit niin hyppuvasti. Joo, toi oli tosi tärkeetä. Ja liittyy tietysti myös siihen niin kuin erottelukykyyn. Kyky huomata, että milloin ne sanat ja teot ei vaan ole linjassa. Että kaikesta puhumisesta ja yritetty avata ja käydä läpi ja sopia, niin on se toistamispakko vaan pyörii. Niin milloin tulee sitten se, että nyt mä en enää edes yritä uskoa tähän, vaan luotan siihen, minkä mä tunnen ja huomaan, että kaikki ei ole hyvin. Mutta siis mun kysymys oli se, että miksi se erottelukyvyn lisääminen on niin tärkeää ja tuleeko sun mieleen jotain, että miten sitä omaa erottelukykyä voisi vahvistaa? Joo, se, että voisi luottaa siihen omaan itsearvioon. Tässä on hyvä kappale kirjassa Naimisissa narsistin kanssa. Gustav Schulman, psykoanalyytikko, yksi kirjoittaja. Apua, siellä oli naisiakin kirjoittamassa, en muista nimiä. Kuitenkin siellä hyvin myös avataan itsearviokykyyn luottamista. Eli minkälainen mie on? Kuka mie oikeasti on? Mitä mie tarvin? Mitä mie en tarvi? Mikä tekee mulle hyvää? Mistä tulee mulle hyvä olo? Minkälaisten ihmisten seurassa me viihdyn, mitä me tykkään tehdä ja mistä me en tykkää tehdä. Nythän me puhutaan myös niinku rajoista. Ja sitten syvemmässä niinku merkityksessä, jos mennään vielä syvemmälle, niin meidän omista elämänarvoista. Mikä on mulle tärkeää? Vaikka se, että läheisissä suhteissa on luottamusta ja on tunne siitä, että aito tunne siitä, että voi luottaa. Rehellisyyttä on semmoista lämpöä. Ja rakkautta, välittämistä, läheisyyttä, empatiaa, turvallisuutta. Ja sen omaan niin kuin moraaliin luottaminen. Mikä on minun mielestä oikein ja väärin? Monesti niin kuin ihmiset herää siihen kysymykseen, kun me asiakkaita kysyy monesti, että no, onko tämä sun mielestä oikein? No ei. Kohteleeko siihen näin muita ihmisiä, miten sua on kohdeltu? No en tietenkään. Okei. Ja sitten jos ajatellaan sitä minun omaa tilannetta, tämä monesti vahvistaa sitä itsearviointikykyä, että mitä tässä oikeasti nyt tapahtuu? Onko tämä suhde hyvä vai ei? Kannattaako tähän palata vai ei? Niin kuin miettii sitä omaa tilannetta ystävän kantilta. Monesti varmaan ammattilaiset, terapeutit, varmaan meistä molemmat, me vähän niin kuin toistetaan sitä asiakkaan. Tai käännetään rooleja. Hei, että kuvitellaanpa, että olisit nyt mie ja minä olisin sun asiakas ja minäpä kerron nyt sitten, mitä mulle on tapahtunut. Ja sitten kertaan sen asiakkaan tarina, mitä hän on just mulle kertonut. Miten. Se on ollut monelle tosi semmoinen havahduttava hetki, että voi kauhea, että aivan niin kuin se tuo, kun sinä sanot tuon mun tarinan, niin sehän kuulostaa ihan, että mitä ihmettä. Ja sitten minä kysyin, että okei, mitä sinä neuvoisit nyt mulle, jos minä olisin sun tilanteessa. Niin monesti sieltä tulee hyvin selkeä ja jäsenneltyä viestiä ja tekstiä ja neuvoa ja ohjetta, että mitä kannattaa. Mut miksi me ihmiset hukutaan siihen omaan tilanteeseen ja hukataan se itsearviokyky narsistisessa suhteessa on? No, monikin tekijä vaikuttaa siihen, mutta yksi
iso tekijä narsistisessa suhteessa on manipulointi. Hyvin tyypillinen narsistinen manipulointikeino on tunteisiin vetoaminen, syyllistäminen, tällainen vähättely ja niin edelleen. Ja jotta sitten se itsearvion kyky vahvistuu, niin tosi tärkeää on se, että me puhutaan siitä, mitä minun suhteessa tai kotona tapahtuu, niin jollekin minun läheiselle, ystävälle, sukulaiselle, ammattilaiselle, jollekin, jonka kanssa minä voin turhassa, mistä tuo sana tuli, turvassa ja rauhassa, ilman vähättelyä tai mitätöintiä, käydä läpi taas jäsennellä sitä, mitä oikeasti tapahtui. Tähän liittyy paljon asioita vielä, mutta keskeytän. Joo. Voisin tuohon vielä lisätä sen, että sitten kun tuosta perspektiiviä, että ei herra jästäs, että en mä ikinä niin kuin hyväksyisi tätä vaikka, että mun parhaalle ystävälle käy näin. Tai jos mä kuulen sen ulkopuolelta, niin se kuulostaa niin kuin heti sellaiselta, että hei, nyt niin kuin on huolestuttavaa. Mutta miksi me sitten itse suostutaan ja jäädään, niin se on niin kuin psyykkisesti tosi vaativaa hyväksyä ja huomata, että suhteessa, joka on ehkä mun elämän tietyllä tavalla niin kuin tärkein, tai se on kiintymyssuhde, niin mun on todella vaikea hyväksyä, että siinä tapahtuu kaltoinkohtelua. On tosi vaikeaa niin kuin psyykkisesti ottaa se tosiasia vastaan. Siinä voi olla niin kuin valtavat defenssit, ja monesti ihmiset kuvaa, että sitten kun se tulee jotenkin tajuntaan, että siitä tulee ihan niin kuin fyysisesti hyvin huono olo, ja voi oikeasti niin kuin huojuttaa ja olla sellainen, että missä todellisuudessa mä oon niin kuin elänyt. Että näin paljon se pää siellä todella sumenee. Ja kiintymystarve, se on niin valtavan vahva. Se on niin hitsi tärkeä ja inhimillinen tarve, että kun taas se tulee vähän niin kuin vastakkain sen kanssa, että mä haluan säilyttää tämän kiintymyssuhteen, mutta mun pitää kohdella itteeni myös hyvin, niin tosi herkästi se kiintymystarve voittaa, ja me halutaan itse niin kun uskoa, että kyllä tämä vielä helpottaa, kyllä tämä vielä helpottaa. Ja niin. Sitten taas olisi toipumisen niin kannalta tosi tärkeää, että nämä molemmat voi saada sen terveen kiintymystarpeen ja itsearvostuksen kummatkin. Ei pidä luopua toisesta saadakseen toista. Kyllä. Joo, niinpä. Mitä sä ajattelet, että jos on ihan semmoinen, niin kuin, minkälainen sinun ajatus ja näkemys on, että jos on ihan semmoinen, niin kuin monella on tosi semmoinen toivoton, epätoivoinen olo sen eroamisen, jos ajatellaan, että on jo eronnut. Hyvin toivoton olo eroamisen jälkeen ja sitten on niin kuin lipsumassa. On niin kuin luopumassa niistä rajoista ja päätöksistä ja on melkein jopa niin kuin aikeissa palata sinne epäterveeseen suhteeseen. Mitä sä ajattelet, että mitä sä nostasit esille, että mitä silloin kannattaisi tehdä? Joo, ja tämähän on tosi tuttu skenaario varmasti niin kuin monellekin, niin mä suosittelen ihan sellaista ajastin kikkaa näihin hetkiin, että tekee ihan niin kuin klassisen viivästämisharjoituksen. Että ei edes kiellä itseltä sitä, että mulle ei saisi tulla tällaisia ajatuksia tai tällaisia impulsseja, koska useinhan me sitten tehdään se, että voi, mulle ei saisi olla tätä. Vaan olla se, että jahas, kiinnostavaa, että tällaista. Laitetaanpa tuosta ajastin päälle 15 minuuttia ja käydään niin kuin ne realiteetit läpi. Ja mä siis monesti olen suositellut asiakkaita tekemään ihan puhelimeen listan, että miksi sä et voi palata siihen. Ja että mitä siellä oikeasti tapahtui. Siellä oli ne valheet, siellä oli tää. Että kun niissä hetkissä, kun meitä vähän semmoinen nostalgian verho kutsuu ja olihan siinä nyt niin paljon hyvää, niin meillä on oikeasti se, mikä se on, lobotomia aivoista sen suhteen, että on niin kuin unohtanut sen, että mitä siinä suhteessa oikeasti niin kuin tapahtui. Että ne aivot on tavallaan lohkonut sen hetkeksi pois. Että siihen tarvitsee sitä muistutusta.
Ja mä palaan vielä, että miksi mä otin tämän ajastin esimerkin, niin se, että nyt mä ihan oikeasti tämän ajan, kun mä laitoin vaikka sen vartin tuohon kelloon, niin mä en tee yhtään mitään. Ja se on muutenkin tosi tärkeä taito niin kuin elämässä monissakin asioissa sietää, että minussa nousee impulssi ja sille ei tarvitse tehdä yhtään mitään. Että Joo. vaan Joo. pidättäytyä. Joo. Se on tuttu ajatus ja keino. Muistan sen aika vasta käsiteltiin, kun me on mindfulness-koulutuksessa Integrumissa, jossa kouluttajana ihana psykoterapeutti kouluttaja Juhani Laakso. Mä Ja rakastan Juha, tai rakastan Juhani, en nyt ehkä noin sano, mutta pidän molemmat hänestä kouluttajana rakastuneet. erittäin paljon. Todellakin ollaan molemmat rakastuneita, joo. Ihana mies, niin jotenkin tuntuu, että vaipuu heti johonkin ihan omaan hypnoottiseen lempeän maailmaan, kun hän puhuu. No, hän siis on tähän mindfulness-koulutukseen, tässä on siis niin kuin paljon pohjalla kognitiivisen terapian teoriaa, taustateoriaa, niin hän toi just esiin, kun käsiteltiin erilaisia addiktioita. Sitten me vielä kysyin häneltä, että niin kuin voidaanhan me ajatella, että tämmöiset niin kuin haitalliset suhteet on tavallaan myös addiktioita. Hän nyt, joo, todellakin. Ja sitten hän just käytti tätä esimerkkiä, että silloin kun tulee se tuska, että minä nyt lähden tästä syömään sen minun sen pakastimesta, on se 1 litran jäätelöpaketti, nyt se niin kuin lähtee. Ja, tai nyt, otan, nyt juon kyllä viinilasin tai pullon, kun on ollut niin stressaava viikko. Tai sitten tämä tapaus, että nyt minä palaan sinne mun entisen kumppanin luokse, että nyt mietitään kesken. Että nyt tämä yksinäisyys tai ahdistus on mulle liikaa. Niin hän sanoi just tuo ihanan neuvon, että 15 minuuttia kuvittele toiset kivi. Että ihan vaan istut paikoillaan ja et liiku mihinkään. Ja kuvittele, että se olisit kivi ja nyt sun ei tarvitse tehdä mitään. Et kun tulee se tunne, että mitä mie teen, niin sano silloin itselle, nyt mie en tee mitään 15 minuuttia. Tämä on aika toimiva keino ollut asiakkaiden kanssa. Et 15 minuuttia on jo semmoinen aika tosiaan, että niin kuin se tunne voi vähän laantua tai muuttua joksikin muuksi. Tai viemään roskat ja siellä naapuri sua moikkailee. Ja sitten se voitkin olla jo ihan, mitä joo, ihan Joo. tosi, tosi hyvä, oleellinen. Ja se opettaa niin kuin tärkeitä tunnesäätelytaitoja. Ja monestihan toi narsistisesta suhteesta irtaantumisessa, kun niin kuin pidättäytyy jostain, että mä en lähdekään mukaan, niin se saattaa alkuun nostaa vaikka hädän tunnetta tai surua tai pettymystä, että tietää vaan, että se on kaikki tosi normaalia ja tosi ok, ja ne tunteet ei niin kuin kerro siitä, että olisi tehnyt väärän päätöksen tai väärän valinnan, mutta se on hirmu tärkeä taito, tosi vaativa, mutta tärkeä taito, niin kun oppii elää niiden fiilisten läpi, ja nämä ajastimet sun muut voi oikeasti auttaa tosi paljon siinä, että ne on vähän niin kuin sellaisia turvaa tuovia työkaluja. Kyllä, niinpä. Se itsemyötätunto ja armollisuus taas niin siellä, just ettei pyrkisi pois siitä, että kun mulle tuli taas tämä olo ja nyt mietin, miksi mulle vieläkin tulee tämä olo. Sen kanssa monet niin kuin painii ja taistelee. Ja sitten kun sillekin antaa just luvan, niin kuin sanoit, niin se voi olla jo se tarpeeksi niin kuin helpottaa. Nyt vaan eteenpäin. Mä ajattelen kanssa, että on tosi tärkeää, niin kuin säkin puhuit tuosta addiktioista äsken. Mä ajattelen kanssa, että nämä on tosi, tämä on ihan niin kuin addiktio käyttäytymistä. Että olisi tosi tärkeää, että on ne omat AA-ystävät tai ihmiset, keille voisit ihan niin kuin kertoa, että hei, tänään niin kuin nousi sellainen impulssi tai huomasin jo, että mun mieli kävi sitä kauppaa, että no pitäisikö vähän käydä kävelee sen työpaikan huudella ja vahingossa törmätä, tai mitä se niin kuin onkaan, että tekee näkyväksi. Et useinhan me pelätään, että jos me tehdään jotain näkyväksi tai sanotaan, että se olisi totta, mutta erityisesti addiktioiden suhteen siinä, että me kerrotaan niitä impulsseja ja tehdään sitä näkyväksi, niin itse asiassa se lisää sitä meidän
tervettä, voimaa ja kykyä tehdä tietoisia valintoja. Jos ne taas jää ihan vähän sinne salaiseksi piiloon, että huhu, ei mulla saisi tällaista enää tulla, niin se itse asiassa saa vaan enemmän voimaa siitä. Niinpä. Mä ajattelin, että me vielä sanon kuitenkin tähän myös senkin, että vaikka me puhutaan, niin kuin, että tämä voisi olla, voidaan ajatella myös niin kuin addiktiona, niin ettei tule kellekään sellainen tunne, että tässä nyt leimataan ketään tällaisessa Jep. suhteessa olleita addikteiksi tai jotenkin vähätellään tai puhutaan negatiivisesti, mollataan, että sä nyt oot heikko ja riippuvainen persoona ja niin edelleen, niin voin ainakin sanoa, että puhun myös niin kuin omasta puolesta, että tunnistan, että itsessä on ollut tämmöistä niin kuin piirrettä, että ainakin omasta puolesta voin puhua, että se tuntui joskus ihan jopa addiktiolta. Sitten jos ajatellaan niin kuin, siis tämmöinen niin kuin hyvin huono ihmissuhde, ja jos ajatellaan sitten vielä niin kuin, ei nyt me uusin ajatuksen, ei nyt mulle ei enää toimi pää. Joo, se meni Ei ihan mitään, näköjään. mutta on tosi tärkeä vaan just, että missään nimessä ei ole kenenkään leimaamisesta kyse, vaan enempi, että hei, we know this shit, että ihan voi täysin tunnustautua itsekin, että kyllä se on ihan valtava addiktio ollut, ja addiktiolle mun mielestä parasta vastalääkettä on aito yhteys ja se, että saa tulla näkyväksi. Ja nimenomaan, että se, että on taipuvainen vaikka riippuvuuksiin, niin se ei kerro kyllä heikkoudesta. Siellä on taustalla jotain sellaista tarinaa tai sellaisia täyttymättömiä tarpeita, sellaisia elämän historioita, joita me ei tuomittaisi, jos me niin kuin tiedettäisiin tarkemmin. Mutta se on pitkä aihe ja siitä voisi puhua vähintään toisen tunnin. Nyt se palasi mieleen se, mikä vastalensi pois, Joo. takaisin päähäni, niin ajattelin sitä myös niin kuin siltä kantilta, että silloin kun on ollut rakastunut ja menettää sitten oman kumppanin, vaikka juuri siinä niin kuin vaikeassa erossa, niin vaikka se on haitallinen suhde, niin kyllä me silti voidaan siitä niin kuin kokea kärsimystä ja kokea sitä ikävää, että sekin on ihan niin kuin normaalia. Siitäkään ei tarvitse huolestua, että miksi ikävöi ehkä sitä pahoinpitelevää suhdetta tai kumppania. Et meidän niin kuin kehokinhan kokee vieroitusoireita, kun me ei enää saada niitä hyvän olon hormoneja, mitä se ihminen siinä vierellä on meille tuonut. Ja vaikka se on niin kuin ollut haitallinen ihminen, se kuitenkin voi niin kuin tuoda semmoista jonkinlaista turvaa meille, että ihminen on kuitenkin siinä lähellä. Ja eihän ne koko ajan tämmöisetkään suhteet ole niin kuin ihan hirveää pahoinpitelyä. Siellähän on niitä hyviäkin aikoja ja siksi hän siellä niin kuin, hän sinne jäädäänkin ja sitten sieltä onkin vaikea sitten. Just niin. Mitä sä ajattelet, että miten voi, niin kuin, tuleeko sulla vielä jotain muuta niin kuin, jopa niin kuin vinkkiä tai suoraa ohjetta mieleen, että kuinka auttaa itseä niinä hetkinä, jos on sellainen tunne, että me ei tule koskaan tästä toipumaan, enkä selviytyä, me ei tule ikinä pääseen tästä eteenpäin. Me ei tule koskaan saamaan omaa elämää niin tasapainoisesti, että me voisin sanoa vielä hyvää elämää. No, ennen kaikkea just se, että ei pidä säikähtää, jos sellaisiakin ajatuksia tai tunteita tulee. Että mä oon siinä mielessä vähän semmoinen niin kuin raivorealisti, että vaikka mä ehdottomasti haluan kannustaa ihmisiä toipumisen tielle, mutta siinä mielessä haluan tuoda sitä realiteettia esiin, että se on joskus hirveetä. Hirveämpää on jäädä. Se on niin kuin ihan selkeetä, mutta että musta semmoinen viisas valmistautuminen auttaa siinä irtaantumisessa, jotta pystyy niin kuin suhtautumaan vähän rennommin siihen, että jos niitä tunnehyökyaaltoja tulee, joissa voi olla sellainen fiilis, että tästä mä en enää. Tämä on liian hirveetä, että just se erokipu traumakemiasuhteesta tai tällaisesta narsistisesta suhteesta irtaantuessa, se erokipu voi olla niin kuin, sitä on joskus verrattu heroiinista, niin kuin heroiinivieroitusoirekipuun, ei se on oikeasti ihan niin kuin todella
olemassa oleva juttu, että ei tarvitse säikähtää niitä todella ehkä pakottavankin tuntuisia oloja ja muita. Ja sitten niinku näihin kohtiin se, että tietää, että niitä on mahdollisesti tulossa. Ja mä suosittelen, että olisi miettinyt muutaman jonkun työkalun itselleen, että mitä mä sitten teen, jos ne tunnehyökyaallot iskee, koska silloin kun se aalto iskee, silloin on liian myöhäistä miettiä työkaluja. Mm. Ja näihin vaikka just ihan, nämä on näitä perus hengitysharjoitus, joku rentoutus, meditaatio, ystävälle soittaminen, kirjoittaminen. Ne on lopulta tosi simppeleitä juttuja, mutta niitä vaan täytyy tehdä. Niitä mä niinku suosittelen, että miettii itselle valmiiksi, että mitkä auttaa sen tunteen läpi menemään. Ja kyllä mä sitten toisin tähän myös ne arvot, niin kuin säkin aiemmin puhuit, että et miettisi elämää pidemmällä aikavälillä. Silloin kun on se vaikea tunnehyökyaalto, niin meissähän on se impulssi, että mä haluan tää helpottaa heti. Ja se nopea helpotus voisikin olla vaikka kipikapikapi takaisin johonkin vanhaan kuvioon, niin tää hieno termi, mutta kyky viivästää tyydytystä, eli harjoittaa sitä, että okei, tää on vaikea vaihe, mutta kun mä tästä menen läpi, niin mun elämään oikeasti tulee tilaa asioille, jotka on vaikka linjassa mun arvojen kanssa. Et sellaista tiettyä niin kun pitkäjänteisyyden harjoittamista ja sitä, että voi hyväksyä sen, mitä tuntee, ja kuitenkin valita sellaisia tapoja toimia, jotka olisi linjassa niiden omien arvojen kanssa. Mm. Hyvin monimuotoinen juttu. Ja sitten voisiko ajatella vielä, että pohjalla on sairaanhoitaja minussa herää, pohjalla hyvät yöunet, hyvä ravinto, ruoka, säännöllinen ruokarytmi, liikunta, ne hyvät muut sosiaaliset suhteet ja tämmöinen niin kuin oman hyvinvoinnin huolehtiminen niin kuin monelta pikantilta näiden niin kuin psyykkisen mielen hyvinvoinnin niin kuin huolehtimisen lisäksi. No ihan ehdottomasti. Siitäkin voisi puhua varmasti pitkään, aivan, mutta onhan se niin kuin kaikesta. Mutta onhan se näin, että tollainen suhde on tosi kuormittava ja jopa sairastuttava, että myös siinä irtaantumisessa voi olla ihan tosi isossa roolissa se, että pitää itsestään tosi perustärkeillä tavoilla huolta. Kyllä. Se on se kaiken pohjalla, että jos ei nuku ja ei ole stressinhallintakeinoja tai ei tunnista itsessä vaikka ollenkaan sitä, että mä oon ihan ylivirittynyt tai alivirittynyt ja nyt mun ajatukset rullaa ja keksii ihan omia. Nyt mie lähden minun pelkoskenaarioiden mukaan. Nämä kaikki liittyy niin yhteen. Et toisaalta on vaikea erotella niin kun, tai ottaa just niitä tärkeimpiä pointteja. Et ehkä tästä tuli ainakin pääotsikot monesta niin kun, tärkeimmästä. Ja tähän väliin mä ajattelin, että mie sanon, että meillä on teille, ketkä olette siellä linjoilla, hei vaan, niin meillä on, olihan Eevi 11. joulukuuta lauantaina. Me vietetään 6 tunnin puolen päivän työpaja näistä aiheista. Me tuodaan ihan tutkittua tietoa, paljon tietoa narsismista ja läheisuuden väkivallasta siitä ja läheisriippuvuudesta ja siitä, että miten ne niin kuin ihmissuhteissa vaikuttaa, miten me niihin reagoidaan. Ja nimenomaan, miten niistä toivotaan, mitä ne on ne keinot, että käydään silloin vielä syvemmin niitä läpi. No mun mielestä tuo päivä toimii myös sellaisena niin kuin terapeuttisena interventiona, eli väliin tulo siihen omaan nykytilanteeseen, missä nyt mennään, mistä on kyse, ja tehdään sitten yhdessä kirjoitustehtäviä, terapeuttisia tehtäviä, jotka sitten jäsentää ja auttaa sitä omaa tilannetta tarkastelemaan ja toivottavasti muuttamaan, jos sen tarvetta on. Ja sitten tuon vielä siihen mindfulness-harjoituksia. Meidän molempien verkkosivuilla on lisätietoa tästä työpajasta ja ilmoittautumislinkit, että tervetuloa mukaan, jos aihe koskettaa ja
teillä on silloin aikaa tulla mukaan, mutta eikö siitä jäänyt myös tallenne, että se voi katsoa myöhemmin? Joo, siinä on semmoinen, että sen voi käydä myös tallenteena helmikuun loppuun asti. Ja tosi niin kuin arvokasta päästä pysähtyä näiden teemojen ääreen oikeasti rauhassa. Et me ollaan Jennikaa pidetty muutamia luentoja, joissa aina on se olo, että vitsi, että oli tärkeä asia ja olisi voinut vielä jatkaa. Niin nyt me sitten jatketaan ja on varattu aikaa just ihan sille terapeuttiselle työskentelylle. Ja mä lisään vielä sen, että toi päivä on myös mahdollisuus tosi arvokkaaseen asiaan, eli vertaistukeen. Mm. Eli siellä, tää on siis Zoomissa tää meidän työpaja, eli voi osallistua mistä vaan, jos siis tulee livenä paikan päälle. Niin siellä voi myös sit jakaa kokemuksia chatissa ja siellä on paikalla ihmisiä, jotka on vastaavia asioita kokenut, niin tulee kyllä monesti se hyvin niin kuin jaetun ihmisyyden fiilis, että vitsi, en ole ainoa, koska näihin teemoihin liittyy tosi helposti sellaista häpeää ja myös niitä niin kuin oloja, että onko kellään muulla tällaista ja näin edelleen. Niin 11.12. ja tosiaan mulla on tuolla bion linkissä on myös se, mistä pääsee ilmoittautuu. Mun sivut oli www.inhimillinenitsetuntemus.fi ja sanoks sä Lenni? Jenni, vielä sun. Lennikiviniemi.fi ja narsismi.info-sivuilla myöskin. Mä ajattelin, että siihenhän voi osallistua myös niin kuin ilman videoa, eli anonyymisti. Et ei ole pakko niin kuin oma nimi ja videokamera päällä. Voi tulla ihan vaan sitten katsomaan ja pitää kamera ja mikin päällä, jos ei halua. Niin kuin, juuri videota. Näin. Mm. Semmoinen, että on itsellä se turvallinen olo pysähtyy isojen teemojen äärelle. Hei, tässä kohtaa Jenni ihan mega kiitos. Onko sinulla vielä mielessä jotain tähän loppuun, mitä haluaisi sanoa? Jotain, joka tuntuisi vielä tärkeältä vai onko tyhjentynyt olo? Todella tyhjä. Näihin kun keskittyy tällä ja sitten välillä unohtelee, että minun mieli on tämmöinen kiu-kiu ja sitten ai niin. Niin mitähän me voisi tähän loppuun sanoa? Mikään ei ole mahdotonta. Sitten eilen Maria Akatemialla oli hyvä verkkoluento väkivalta teemaan liittyen traumainformoituun kohtaamiseen, niin siellä sanottiin ihana fraasi sanonta lopussa, että se ei ole rohkeutta, että ei pelottaisi, vaan se on rohkeutta, että tekee silti vaikka pelottaa. Minusta se sopii tähän irtaantumisteemaan ihan hirveän. Minulla on varmaan tuo joskus kuullut, mutta siitä on kauan. Ja eilen se oli mulla aivan semmoinen, kirjoitin sitä ylös, että tämä on ihan hirveän tärkeä juttu. Mun lapsi menee tänään ekaa kertaa uimakouluun. Hän jännittää ja pelottaa. Sitten minä aamulla tätä hänelle kerran, niin hän sanoi, että kyllä minä olen tämän kuulle kuullut ja ukki on tämä, jos minä ajat sitten. Että se oli hänelle ihan hieno juttu. Ihan peruskauraa. Joo, ei ollut uutta tietoa ollenkaan 8B. No mut hei, hurjasti tsemppiä sit siis sinne uimakouluun ja kaikkiin niihin elämän kohtiin, mihin me tarvitaan sitä pelosta tai jännityksestä huolimatta, niin rohkeutta toimia. Ja kiitos, että olitte linjoilla ja kiitos Jenni. Ja käykää tosiaan kurkkaa vielä se työpaja, jos kutsuu. Niinpä, tervetuloa. Ja hyvää viikonloppua. Hyvää viikonloppua. Moi. Moi.